No niin, Nurmoksen Lassi, AC Oulusta, pelipaikka puolustaja, pelinumero 16 ja suosikkipelaaja on Lionel Messi. No niin, kävin täyttämässä nuortenlinkki.fi-sivuille tämmösen nuuskavisaan ja kysymykset oli yllättävän vaikeita, mutta samalla niistä oppi hyvin nuuska-aitoista ja muista. Mieleen jäi kysymys siitä, miten nuuska vaikuttaa urheiluvammojen syntyyn ja sehän lisää riskiä kaikenlaisiin vammoihin ja myöskin sitten tämä niin kuin hengityselimistön toiminta ja hapenottokyky vaikuttaa todella huonosti. Kyllähän nuuskan käyttö on valitettavan yleistä täällä urheilumaailmassa, että varsinkin joukkuelajeissa sitä näkee tosi paljon ja moni varmaan luulee, että se on niin kuin parempaa kuin että polttaisi tupakkaa, että se on terveellisempää, mutta ihan samat haitat siinäkin on vähintään, että valitettava asia, että sitä paljon käytetään. Ja onhan sitä itsellekin tietenkin joskus, varsinkin joukkuelajeissa kun on, niin on tarjottu ja koulussa silloin aikanaan, kun se oli niin sanotusti kova juttu, niin monet kaverit on niitä tarjonnut, mutta itse aina en ole nähnyt tarpeelliseksi sitä aloittaa ja on sillä tiellä pysynyt ja on tyytyväinen päätökseen. Hyvin on mennyt ilmankin.